No niin, nyt on taas semmoinen aika täällä, että on laitettu sähköt pois päältä, joten tässä voi rennosti lauantai-illan kunniaksi ottaa kepun tämmöisen paristokäyttöisen, tai siis akkukäyttöisen valon parissa. Tänään meillä on Hog House. Mitäs tässä edes lukee? Vaikea nähdä. Näin pimeässä Pumba. Pilsneri. Ohje kertoo, maisto-ohje. Seuraava väri on kullankeltainen. Tästä nähdään. Aromi, sitä se kerrotaan seuraavaa. Kukkaisia sävyjä ja ripaus humalan mausteisuutta. Hyvin mieto tuoksu tai sitten mahdollisesti mun nenä on tukossa. No vähän tommonen kukkaistuoksu, mutta ei oikein pysty sanoa, että onko edes kepu puuassa vai mikä juoma. No, sitten mausta sanotaan, että on pahdettu, että mallasmakua kuvaa, että se on niinku pahdettu keksi, mikä on aika jännittävä, jota tukee ruohoiset humalat ja mausteet. No tämmönen kieltämättä aika kukkainen tuoksu. No on kovin kukkia. Joo, sitten tässä sanotaan, että suutuntuma on rapea, virkistävä ja keskivartaloinen, kuten nämä kaikki keput viime aikoina tuntuu olevan. No, tolleen ihan hyvin avas menee, ei siinä mitään. Oma arvio aika vähän semmoinen kukkatilanne tosiaan tuossa käynnissä kieltämättä, että ehkä piirun verran liikaa näin omaan makuun. Yleisesti olueista kerrotaan ohjeissa. Aha, että Pumba oli tosi iso possu ja voit helposti olla itse myös, kun nautit tätä virkistävää pilsneriä. Se menee alas kuin Timon, joka kaipaa kotiin, ja otamme 5 lisää, kiitos. Ei yhtään pysty sanomaan, mitä tohon vois lisätä. Tässä on 340 ml kepua tässä puvossa, ja näitä prosentteja on nyt tästä vähän vaikea nähdä, joten käännän lampua niin hieman. Mitäs täällä nyt sitten sanotaan edes? Vaikeaa. Nyt ei löydy tätä tietoa kyllä lainkaan tästä pullon etiketistä. Mutta ihan noin näppituntumalla varmaan tommonen pilsnerille asian kuuluva ehkä 5% voisin arvioida. Jos tästä selviää myöhemmin tilanteita, laitan tuonne kuvaukseen. Toki tämmönen ihan... Nyt toi kukkanen alkoi mennä vähän ohi kolmannella maistiaisella. Katsotaan vielä. Joo, ei, kyllä se vielä siellä on. No, ei tää nyt siis... Vähän ne kukat häiritsee, että ehkä semmonen 3/5 tälle annetaan.